No ihan hyvää kuuluu, kiitoksia vaan. Hyvää kuuluu, kiitoksia. Oikein hyvää kuuluu. Hyvää, kiitos. Ihana ilma tänään. Erittäin hyvää kuuluu. Kiitos, ihan hyvää kuuluu. Leffa tulossa ensi iltaan. Pasille voisi antaa semmoisen neuvon, että älä Pasi jännitä. Et hellittäis vähän. Just on niinku fiilistellyt, että kun hänellä on niin, hän on niin rento ja hän ei edes tajua, että Pasilla on kaikkea. No ehkä se, että välillä pitää vähän keskittyä muuhun kuin omaan kuplaan. Pitäis voida. Kyllähän se on niinku kirjoitettu tähän niinku suomalaiseen kansalliseen eetokseen, että jos ei oman kylän poikaan pysty luottamaan, niin mihin sitten voi luottaa? Voi. Kaikesta huolimatta todellakin voi. Voi. Totta, kaikkiin oman kylän poikiin ei voi luottaa. Oman kylän poikaan pitää luottaa. No elämäähän ne merkitsee. Todella paljon. Ne merkitsee elämää. Paljon. Etenkin tällaisina aikoina, kun ei ole voinut ehkä nähdä fyysisesti, niin on hienoa, että on joitakin, kelle aina voi soittaa ja puhua asioista. Ystävät merkitsee mulle erittäin paljon hyvää yhdessäoloa ja luottamusta. Ystävät merkitsee perheen jälkeen kaikkein eniten. En hirveästi. Et mä muistan kyllä, kun yläasteella kaverin kautta kaverilla oli Metallican levyt ja niitä ruvettiin kuuntelemaan, niin kyllä se siihen tiettyyn elämänvaiheeseen niin sillä tavalla kuuluu. En. Mä oon kyllä kova musafani, mutta metallimusa ei ole ikinä ollut mun heiniin. Mutta paljon on kiertänyt festareilla ja keikoilla. Mä kuuntelen metallimusiikkia kyllä, mutta mä oon niin kuin Nirvanan miehiä. Et se nyt ei ihan metalli ole, mutta sinne päin. Kuuntelen, varsinkin nuorempana kuuntelin enemmän. Ja Metallica on ollut hyvin lähinnä bändi mulle aina. No mä kuuntelin kyllä tosi sekalaista, että hyvin laidasta laitaa. Vähän niin kuin laidasta laitaa. Mä oon sellainen niin mielialamusiikki-ihminen, että mä kuuntelen klassisista poppia ja rockia ja kaikkea siltä väliltä. Ehkä enemmän tällaista alternative indie-rockia, että Barcelonan Primavera Sound on lempifestareita ja Roskilde, itse on puoliksi tanskilainen, niin Roskilde on aina ollut lähellä sydäntä. Se tuntui todella, todella hyvältä. No oli se vähän utopia alut, kun sehän kuuluu organisesti siihen kirjan tarinaan. Ja sitten siis lähtökohtaisesti, että joo, että siinä on Metallica, nyt pitää miettiä vaihtoehtoja. Mutta sitten me vaan lähestyttiin niitä eri keinoin. Ja Metallica on vähän niin kuin nämä dikkaat suomalaisista, niin se ei ollut sitten loppujen lopuksi niin edes törkeän kallista. Et se oli onnistui hyvin ja yllättäen. Ja kyllä kaikki oli ihan mitä, onko se Metallica siinä, niin se on, on se lisäarvoa tuo. Tämä maailma. Mistä?